Heipä hei, musut ja musumeiset, mulkut. Karmekan sinut 2018 jatkuu. Viimeksi pähkälä näitä renkaita. Että mikä on, kun ei taidot riitä. On muuten aika isonäköiset renkaat tonne väliin. Mahtuu se kääntymään. On muuten aika jyhkeän näköiset. Kävin tuossa ostamassa renkaita vähän lisää. Ja vanteita. Laitetaan toi, jos mä laitetaan rullaavaksi tän korin, niin olisi siitä sen varastoon odottelemaan parempia päiviä. Take. Sitten tonne. No, vaikka näin sitten. Tonne balansseri laitetaan sitten se rengas pyörimään, niin tuon balansointi mä unohdin tosta äskettäin tehdä, tai äskettäin vai edellisessä videossa. Sehän se oli siinä syypää, miksi se ei mennyt se rengas paikallensa. Tosiaan se voi vaihtaa sen renkaan ihan vaan silleen, että hankkii vaan sopivat renkaat, niin toiset samanlaiset. Hankkii vaan toisen renkaan, niin kyllä ne sinne menee. Eli jos moottorille pystyisi tekemään samat, tähän voisi pistää jonkun muun moottorin kuin ton, mikä tässä on tullut. Take. On kyllä aika isot nakit kyllä tähän autoon. Nyt sitten. Ei kun haluan tuosta tilasta pois. Move car parking. Sinne meni. Olisiko tää mitään sopivaa työtä? Gear shift. Transmission is noisy. Otetaan semmonen grindaustehtävä tähän väliin. Move car ja lifter A. Nostaa. Syöpä siinä kromi kiiltää. Ja niin on hienon näköistä. Joku päivä. Niin mulla ei ole tämmöstä autoa silloinkaan. Mikäs se oli vielä kivaus? Transmission is noisy. Part not discovered. Eli mun pitää taas purkaa puolet autosta, pääsen tonne. Gearbox näyttää on aika. Joo. Kyllä se toi vaihdelaatikko on, mikä tässä on nyt syypää, joten. Eikä, kuten aikaisemmin sanoin, tässä aina irrottaa renkaa. Eikäpä mikä tahansa vähänkään isompi operaatio, mikä pitää fiksata, niin renkaat. Renkaat on ne kaverit, jotka pitää irrottaa sieltä sitten niinku ensimmäisenä. Ei se mitään, tää on helppoa hommaa niiden renkaiden irrottaminen, mutta drive shaft. Kukas meillä sitten on tiellä? Kiitos kamera, kun näytät niin hirveän hyvin näitä. Gearbox. Mikä on nyt tuolla? Eiku. Start. No niin, ja sitten taas alkaa tämä leikki, että jumpataan autoa ylös ja alas. Starttimoottori. Joo, tää vaihelaatikkohan täällä on ihan ihan sökö. Takasin ylös. Gearbox lähtee siitä sen jälkeen irti. Onko meillä mahdollista korjata sitä? Ei. Eli joo, gearbox I4, 4x4. Menemme. Naps.
Mineshop. Gearbox. Gearbox i4 X4. On muuten aika tyyris osa. Mulla taas kiiltää toi aurinko niin, että oksat soi. Noin. Tässä on laittaa tähän väliin niitä. Tosta tuo. Tuolle tuo. Rengas. Sitten pääsikö jotenkin laikkaamaan tästä toiselle puolelle, ettei tarvitsisi ottaa uudestaan tota noin. Noin. Sitten taas auto alas. Laitetaan tänne starteri paikalleen. Niin tää oli sit fiksattu tällä. Car status fixed. 6655 on X-pointti, mikä tää on, experience nyttö. 6757, sää tulee sitten vähän enemmän kuin mitä mä ajattelin. Mitä epäilin. Mutta on tässä silti kyllä paljon grindaamista. Ei yhtään karmi siellä mihin olisi. Täällä on tämmösiä story ordereita, sitten on normal order. Näitä story ordereita ei voi peruuttaa, mutta en jaksa tehdä kyllä semmoista nyt. Mä teen näitä jotain helpompia operaatioita. Fix body parts. Mä en pysty varmaan korjaamaan. Mä en usko ottaa tätä tehtäväksi. Mä en tiedä, saanko mä niitä korjattua. Break problems. Se on kuulostaa taas simppeliltä tehtävältä. Otetaan se. Täällä on kyllä maalipintakin aika kehnossa kohdassa kunnossa. Auto ylös. Täällähän ei ollut listaa, ei. Eli sitten otamme taas tuttuun juttu poistamalla renkaat kaikki. Toi näyttää ihan okolta. Tossa meillä on viallinen osa on yksi. Tää noit saman tien pois noikin tosta. Täältä kans renkaat irti. Ja täällä meillä on kans sen näköistä osaa, että nää menee vaihtoon. Car status 2. Kaksi palikkaa vielä puuttuu, mitä en ole löytänyt. Ja täällähän ne on. Ainakin yksi. Nyt katsotaan. Joo, kaikki osat löytyy, eli sitten voidaan vaan kasaamaan. Takaisin päin. Katsotaan ensin vielä toi. Repair with minimal parts condition 69. 69, eli silloin toi riittää. Tai itse asiassa taas tulla tästä. 69, mulla näitä varmaan. Joo, ei oo kyllä. Mä oon kertynyt paljon. Taisin nostella niitä aika urakalla tossa. 69. 81. Sitten nakki paikalleen. Katsotaan. Nyt on experience 6773. Pistän tämän viimeisen puutin kiinni, että tulee yksi lisää. Kyllä, 6774. Eli jokaisesta irrotutusta ja kiinnitystä osalta saa aina yhden lätkylän takaisin. Tämän saa pistää takaisin tämän renkaan seisissä.
tässä konkurssissa ollut oikea ratkaisu. Tai siis tota, siellä ei ollut vikaa. Kaikki ventileidet löytyy vielä yksi. Tai itse asiassa se vaan, mitä auton mukana tuli. Yes, please. Ja rengas vielä paikalleen. Ja sitten kurkataan toiselle puolelle. Sama homma. Brake disc 85, se on ihan riittävä vielä. Brake pads, niitä on niin paljon, että pistän sitä uutta osaa. 85. Ja rengas. Näin, ja auton pitäisi olla nyt valmis. Kyllä. Experience 6783. 6783. 6888. Kyllä se nyt kohtalaisen mukavasti nousee, mutta on se kyllä aikamoista grindaamista. Kun meillä on muuta tämmöistä helpompaa hommaa täällä. Tuo mun vähän kiinnostas kyllä toi fixed body parts, mutta millä mä ne korjaan? Otetaan riski. Jos kori on se, mitä ei tarvitse korjata, niin mä selviän. Jep, nää on osia, mitkä mä voin tota... Varmaankin... Ei. Varmaankin tota korjata. Move car. Periaatteessa tarvitsen sitä tänne lifterille pistää, mutta tota... Car status. Front left door, trunk, left taillight, taillight. Left body window, trunk window. Eli aika lailla kaikki. Front left door. Sillä O-nappulalla ei päästy. Trunk ja takavalot. Left body window, trunk window. Left body window, trunk window vaan varmaan meni sen takaluukun ei! Move like Jagger. Trunk window, front left door window, front right door window. Se meni se toinen ikkuna siinä oven mukana. Right side mirror. Ei. Nyt olisi poistettu ne osat, mitkä pyydettiin. Ja sitten repair benchille, jossa mä en voi korjata mitään niistä. Fuck. Mun pitää siis ostaa niihin uudet osat. Missä ne täällä nyt on? 41%. Toski 75%. Miksi mä en voi fiksata täällä? Jotenkin ärsyttää tuo, että se vaan osa noista vehkeistä voi korjata. Right. Ja sitten kun täällä on tää car status, tiedetään nää, niin saisko tästä jotenkin niinku ostoslistaa lisättyä nää suoraan? Ei saa, mutta ne saa lisättyä täältä part notes. Niin täältä voi lisätä kyllä. Minkä mä nyt lisäsin part notesia? Details, okei. Okay. Kirjoitetaan ylös taas tää nimi, muista sitä kuitenkaan. Ekhos. Cobra. Sitten ruvetaan jännittelemään, että muistaako mitä osia sen pitää. No ainakin sen tuli jo takavalo. Eli mennään tablettiin ja... Home... Body shop.
Mitäs tää tapahtuu? Tää on täällä just sen nää. Kobra. Takapalo. Toi. Ja toi. Sitten oli se trunkki. Trunk window, eikö se ollut kans? No. Mä haluan poistaa, mä haluan... Eikö pitää ottaa tää body mode? Oliko se tää semmonen? Ei. Assembly mode, no niin. Puskuri takaisin. Valo takaisin. Trunk. Trunk window. Se tuli taas uuden mukana toi trunk window. Toi. Right side mirror. Sitten eikö se ollut molemmat sivulasit? Sitten oli joku ovi vielä. Tuon toisen puolen ovi vissiinkin. Hyvin menee kyllä ikkunat paikalle, se täytyy sanoa. Tekijämies asialla. Ai, kierräpäs nyt se. Front left door. Tuliko siinä nyt ikkunaiset mukana myös? Ah, se pitää olla tämän erikseen. Kapeili. Body window A. Left body window A. Tuo. Näin. Tätä muuten, tää on eri väriset nämä osat. Mut tässä ei pyritty maalaamaan, eikä me kyllä maalaamaan mitä maalatakaan. 6888 on experience ja on Phyllis Order, niin... Rear license plate is missing. Oh, tää olikin uusi. Well... Aha. Okei. 6997. Enää vajaa 200, vajaa 300 bointsia, niin saadaan seuraava leveli. Katsotaan vielä huonot osat pois. Tallin. Mutta painan kuin enteri tuohon saman tien. Niin. Mä myyn näitä vähän kehnompia osia täältä pois. Tai siis kun... Mun mielestä nää pitäis olla semmoinen, että nää pystyis fiksaamaan ihan... Että nää pystyis fiksaamaan täältä, mutta tota... Ei ainakaan vielä voi. Karim Sierranin ovet saa jäädä vielä. Koska ne on ainoat ovet, mitkä mun tuohon autoon on. Tämä oli mun rakas projektiauton, joka pitäisi jossain vaiheessa saada fiksattua. Käyntikuntoiseksi. Tai... Kauppakassiksi. Projektiautoksi. Tämä oli tämmönen seikka ollut. Mä grindailen tässä pelin ulkopuolella, tai videoiden ulkopuolelle. Saadaan ehkä jotain mielenkiintoa tähän jatkossa. Hei hei!